No niin, tervetuloa kaikki siellä ruutujen takana olevat. Meillä on käynnistymässä nyt meidän Barnahus-hankkeen webinaarisarjan toinen osa. Ja meillä on tänään aiheena lapseen kohdistuva henkinen väkivalta. Me puhuttiin tuossa ennen kesää lapsen kohtaamisesta ja kuulemisesta tilanteissa, joissa epäillään lapseen kohdistuvaa väkivaltaa. Ja tänään sitten keskitytään yhteen spesifiin väkivallan muotoon. Ja meillä on sitten luvassa vielä kolmas webinaari nuorista ja seksuaalisuudesta ja seksuaaliväkivallasta lokakuussa. Mutta tänään siis aiheena lapseen kohdistuva henkinen väkivalta. Ja mä sanon muutaman käytännön asian tähän alkuun. Ja todettakoon, että teitä on siellä tosiaan jälleen paljon, yli 1500 ilmoittautunutta. Tämä lähetys tulee suorana THL:ltä, mutta tästä tehdään myös tallenne. Ja sitä voi sitten katsoa meidän hankesivujen kautta, eli se jää sinne kaikkien katsottavaksi. Me ollaan täällä osa THL paikan päällä ja osa puhujista tulee Teamsin kautta tähän lähetykseen. Meillä on käytössä chatti, laittakaa kysymyksiä chattiin. Luultavasti ei tälläkään kertaa ehditä kaikkia käymään tässä läpi, mutta me tehdään jälleen niin, että me koostetaan niistä semmoinen kooste kysymyksistä ja vastauksista, joka voidaan laittaa sinne meidän hankesivuille ja myös meidän Twitter-tilin kautta jakoon. Meillä on tiivis ja aika hieno ohjelma, eli myös tämä päivä tai tämä webinaari on rakennettu niin, että me tarkastellaan tätä ilmiötä eri näkökulmista. Me saadaan kuulla tutkimusnäkökulmaa. Sitten meillä on hyvin tiiviisti käytäntöön kytkeytyviä puheenvuoroja. Tuodaan lapsen ja vanhemman näkökulmaa tähän ilmiöön. Ja sitten puhutaan myös siitä, miten tämä ilmiö haastaa ja näyttäytyy, jos me mietitään ihan poliisin toimintaa ja oikeuslaitosta. Mä kokosin tähän vielä muutaman aloitusdian, vähän pohjustan tätä päivän aihetta, ennen kuin pääsetään meidän puhujat vauhtiin. Jos me mietitään lapseen kohdistuvaa henkistä väkivaltaa, niin kyseessä on sellainen väkivallan muoto, joka on ehkä ollut vähän muiden väkivallan muotojen varjossa viime vuosiin saakka. Eli kyseessä on väkivallan muoto, jonka haittavaikutuksia me on vähitellen alettu ymmärtää paremmin tutkimustiedonkin karttumisen myötä. On sellaisia tutkimuksia, jotka viittaa jopa siihen, että henkinen väkivalta tai emotionaalinen kaltoinkohtelu saattaa ennustaa jopa vakavampia haittavaikutuksia kuin muut kaltoinkohtelun muodot. Tätä ei ole ihan helppo tutkia, koska henkinen väkivalta nivoutuu muihin väkivallan muotoihin, mutta tällaisia viitteitä on saatu ja Eija Paavilainen valottaa tätä tutkimuskenttää omassa puheenvuorossaan enemmän. Mä otin tähän alkuun tällaisen yhden lainauksen haastattelusta. Tämä on tältä vuodelta. Helena Jouppila kirjoitti kirjan, joka tosiaan julkaistiin aiemmin tänä vuonna, jossa hän kuvaa itsensä ja sisaruksiinsa kohdistunutta erilaista väkivaltaa, jota he ovat lapsuudessaan kokeneet. Ja hän sitten yhdessä haastattelussa tarttui tähän henkisen väkivallan aiheeseen, eli on otsikoitu näin, että pahin muistoista seurasi läpi elämän. Helena Jouppilan mukaan fyysinen pahoinpitely ei kuitenkaan ollut pahinta. Eniten koski se, että hän koki, ettei hänellä ollut mitään arvoa äitinsä silmissä. Hän kertoo muiston mustikkametsältä. Se on pahin. Ääni särkyy vieläkin sitä muistellessa ja silmät kostuvat. Helena oli ystävänsä ja tämän äidin kanssa mustikassa. Hän keksii, että äiti varmaan ilahtuisi korillisesta mustikoita. Helena on innoissaan palatessaan kotiin. Äiti kuitenkin suuttuu. Äiti kääntyy ja alkaa huutaa. Minä en sun mustikoitas tarvitse, pidä letukka marjas. Ja ei ole ihan harvinaista, kun lasten ja aikuisten kertomuksia omista kokemuksista kuulee, että ne henkisen väkivallan kokemukset nostetaan jollain tavalla erityisinä esiin ja niiden haavoittavuus tulee niissä kertomuksissa hyvin ilmi. No sitten toinen asia, jonka halusin tässä nostaa esiin, niin liittyy siihen, että henkinen väkivalta lapseen kohdistuvan väkivallan muotona tulee meitä monia aika lähelle. On luultavastikin niin, että me puhutaan tänään yleisimmästä lapsiin kohdistuvan väkivallan muodosta.
jälleen esiintyvyyden tutkiminen ei ole yksinkertaista, mutta tähän tutkimustieto viittaa. Ja henkisen väkivallan alle mahtuu hyvin, hyvin monenlaisia erilaisia tekoja. Niistä puhutaan tänään lisää, mutta jos esimerkiksi katsoo tuota listaa, johon joitakin kokosin, niin siinä on paljon sellaista, joka meitä monia vanhempia varmaan tulee lähelle ja tulee mieleen tilanteita, jossa ollaan oltu ehkä lähellä henkistä väkivaltaa tai jopa sitä lapseen kohdistettu. Me tiedetään, että esimerkiksi fyysisen väkivallan kokemukset on vähentynyt vuosien saatossa, samoin kuin seksuaaliväkivallan kokemukset, kun puhutaan lapsen väkivaltakokemuksista, mutta henkisen väkivallan osalta on viitteitä esimerkiksi Lastensuojelun keskusliiton 2017 kyselyssä, että vaikkapa fyysisellä väkivallalla uhkaaminen on jossain määrin lisääntynyt. Eli tosiaan puhutaan yleisestä väkivallan muodosta, joka tulee monella tapaa meitä monia lähelle ja kytkeytyy myös sellaisiin ilmiöihin kuin vaikkapa vanhemman uupumus, josta tänään kuullaan lisää myös. Ja sitten lopuksi. Meillä Barnahus-hankkeessa, jonka webinaari tämä päivä on, niin mietitään paljon myös lapsiystävällistä esitutkintaa, lapsiystävällistä oikeudenkäyttöä. Ja nämä henkiseen väkivaltaan kytkeytyvät tapaukset monella tapaa haastaa poliisin esitutkintaa ja oikeusprosesseja. Kaikki tapaukset, joissa lapsiin on kohdistunut henkistä väkivaltaa, niin ei varmaankaan kuulu oikeussaleissa ratkottavaksi, mutta ehkä on joitakin sellaisia tapauksia tai onkin, jotka sinne varmaankin kuuluu, mutta siihen liittyy monenlaisia haasteita ja niistä kuullaan sitten tänään lisää muun muassa Liisa Järvilehdon ja Pia Mäenpään puheenvuoroissa. Ja vielä viimeiseksi totean, että tämä webinaari liittyy Väkivallaton lapsuus -toimenpidesuunnitelman toimeenpanoon. Monet on varmaan tästä toimenpidesuunnitelmasta kuulleetkin. Se luo meidän seuraaville vuosille kansalliset suuntaviivat, kun me mietitään lapseen kohdistuvan väkivallan ehkäisyä. Ja yksi toimeenpantava toimenpide siellä on lisätä ammattilaisten ymmärrystä erilaisista väkivallan muodoista ja niiden seurauksista, mukaan lukien henkinen väkivalta. Ja tätä toimenpidettä me nyt tässä tänään sitten osaltamme toimeenpannaan ja toivon, että tämän päivän päätteeksi meillä kaikilla on lisää ymmärrystä tästä monella tapaa haastavastakin väkivallan muodosta. Mutta päätän oman puheenvuoroni tähän ja nyt Teamsin kautta meillä jatkaa professori Eija Paavilainen. Katsotaan, miten tästä siirrytäänkö ihan suoraan